No niin, tervetuloa toisen pelin pariin striimipelun riha osassa 7. Ja tämä toinen peli on nimeltään Pseudorekalia. Mä olen nähnyt ihmisten pelaavan Pseudorekaliaa. Ja heti kun tämän näin myöskin alelaarissa, niin se napataan. Ja se otetaan mukaan tähän riehaan. Mä ajattelin, että Blue Fire ja Pseudorekalia molemmat semmoisia samanhenkisiä pelejä, ainakin mun mielestä, että nämä kehtaa ottaa mukaansa. Tämä on saavuttanut suoren suosion tämä Pseudorekalia, niin mennään katsomaan, että mistä se on tehty. Mistä tämä peli on oikein tehty? Hui. Pelaan tosiaan ensimmäistä kertaa, että mulla ei ole mitään muita odotuksia. Mä oon gameplaytä tästä pelistä, mutta muuten mä en tiedä tästä pelistä paljon mitään. Joten katsotaan, mitä näyttää Pseudorekalia. Oppista kekkoa. Ja Lassila, tervetuloa streamiin. Herranen aika. Peli pausittaa itseasiassa, jos mä siirryn toiselle ikkunalle. That's fine. Mä lasken ihan vähän volyymiä. Musta tuntuu, että toi räjähtää toi peli. Huhu. Mikä? Dilapidated Dungeon? Teillä on tämmönen retrohenkiset grafiikat. Ai että. Nyt tuntuu, kun olis pleikkaa ykkösen ajalla. Mitkäs aika kodeilla, kun tuota karvapalloa tututteli opettaa. Niin, mitäs Ruby? Miten Rupi on nyt pärjännyt, kun eikö hän nyt oo... Eikö hän viime viikolla vasta niinku tullut teille? Vai onko mä niin paljon ajasta jäljessä? Eikö hän viime viikolla tullut, vai tuli ehkä 2 viikkoa sit jo? Herran aika, mihin tää aika menee? Hän oli jo 3 viikkoa! Mä oon menettänyt ajan. Ajan taju ja rakenne on muuttunut. Näyttää enemmän Nintendo 6 graffailta. No niin mustakin. Tässä on vähän musta PS1 Nintendo 6 vipaa. 3 viikkoa siitä. Miten mä muistan, että sit ois ollut vain 2 viikkoa. Siis mä oon selkeästi ajastani jäljessä. Oi herranjestas. Paska herää tähän päivään. Ei voi herätä. Laita kuvia Rupista muuten tonne Petskanulle, jos vaan raaksit. Ei oo pakko, jos et halua jakaa. Ai että. Onkos Lassilalle tuttu Pseudorekalia? Onkos ihmiselle tuttu Pseudorekalia? Tiedättekö tästä pelistä mitään? Oho, tää onkin tämmönen... Huomasin just, että mehän kontrolloimme turrihahmoa. Noniin, tämä on nyt kaikkien edun mukaista. Täytyy pensi hakea puhelin tuolta just. En oo kuullutkaan. Damn. Nyt kato, mitä kaikki napit tekee. Mitään dashia nyt ei ainakaan löytynyt vielä. Mutta ovi on löytynyt. Mut hyvinkin graafisesti Spyro-vipaat mulla on. Siis mulla kans. Ylipäätään ihan mikä tahansa niinku PS1-ajan peli. Eka kerta kun näen peli, joten ei. Noniin, täällä on tosi paljon tämmösiä niinku... Sanoisinko... Vähän vieraampia pelejä. Se on ihan kiva. Olen nähnyt tästä arvostua samalta tupajalta kuin Blue Fire. Haa! Mielenkiintoista. Mikä tähän tupaajan nimi itse asiassa on? Muuten en tiedä. Olenko itse seurannut? Okei, eli tässä on Hanging Physics. Voi tarttua. Miksi tätä nyt kutsuisi? Tämä on niinku... Kanihybridillä on iso häntä. A Nitro Rad, joo! Mä oon kattelut sen arvostelui Raymanista ja tosta... Star Tropicsista. Katoin enimmäkseen Pokemonen Monhu-striimiä. No. Kaikilla on jotain. Vesi ei tapahdu. Dream Breaker. Press X, left click. Attack freely while moving to vanquish foes. Hitting enemies will build up magical power. To use it, hold B, F key to heal. Wow, nyt on ase. Wow.
Vitsi, tää on kyllä niin nostalgisen näköistä. Hei että. Gotta love it. Okei. Okay. Joku yrittää syödä mun tuoli. Älä rupi syö tuolia! Ei saa. Hyi. Oi ei. Mä sanoin, että mä olisin voinut vapauttaa viattoman elämän, mutta se on kuollut. Saatana. Chris, a power crystal. Ah, game saved, okay. Well, well, a power crystal. Onks muuten jollaisella rupilla mitään semmosia taipumuksia nyt syntynyt tässä 3 viikon aikaa, mitä hän tykkää erityisesti tehdä? Hän kehittynyt jotain hapittei. Mitä ihmettä? Aa, tommoset polikonikirvi. Näitä N64 tyylisiä pelejä on alkanut ilmestyä viime vuosina. Joo siis, on toi, onko se Dragon's Dream vai mikä se oli se peli, minkä mä näin tuossa Steamissä? Semmonen Banjo-Kazooie-henkinen tyyppi, missä ohjataan Lohar. Tyyppinen, se Banjo-Kazooie-tyyppinen peli, missä ohjataan siis Lohari. Niin mun tuli heti se vaan mieleen, kun puhuit tosta Nintendo 64-peleistä. Laitoin sen mun wishlistalle. Se taisi olla yhdessä päässä alennuksessa, mutta mä sit kehdannut ostaa sitä. Eikä peliä nostaminen muutenkaan tuu kysymykseenkään, kun Japani on lähempänä kuin koskaan. Japaniin on alle 60 päivää, miettikää sitä. Siihen on alle 60 päivää. Olisiko jopa 58 päivää nyt? Oi oi oi, lähellä mennään, lähellä mennään. Tää oli ihan varmasti jotain, mä olin aivan varma siitä, mutta se petettiin. I was betrayed. Wow. Muutenkin niinku Nintendo 64 osalta tämmösiä Nintendo 64 henkisiä pelejä mä en ole sille niinku testannutkaan vielä rehassa, että tää on niinku sinänsä kiva, että tulee nyt vihdoinkin tämmösiä eri, graafisesti erilaisia pelejä. Viimeiset pelit, mitä olen ostanut Sonic Adventure, taisin mainita aikaisemmin, on sitten ostanut semmoinen kuin Pac-Man Rally. Haa, Pac-Man Rally. Pakkumiehen rallipeli. En tiedä, minkä takia tää huoneessa on nyt niin saakelin kuuma. Mun täytyy tehdä jotain, mitä ei normaalisti Twitchissä tehdä, eli riisuu painan pois. Kanulla laitettu pari videota kuvaa. Ai että, pitää mennä katsoa kontenttia. Siellä on tullut tänään hienoa kontenttia, kun siinä on metalliholisten perheen koirankin kuvia laitettu tänään, niin lemmikki Kannu elää. Saattaapi se vaimokin näkyä siinä yhdessä kuvassa. Niin jos häntä ei hirveästi haittaa, mutta jos haluat hänen yksityisyyttään suojella, niin sitten saat deletoida sen videon. Ootas, nyt näyttää siltä, että tästä voisi alitte mennä.
Slide. Press left trigger on the ground to slide. Gain a boost of speed and slide under light tight gas gaps and some attacks, but by itself an incomplete technique. Okay. Wow. Mä pystyn heittää ton miekan painamalla left triggeriä. Wow. Okei. Okei, slidesta ei voi hypätä pois. Ei oo ihan Mega Man. Oh boy. Aika siisti. Taas täällä on ovia. Hutkimaan. Mä just olin täällä. Niin mä olin täällä jo. Mennään uudestaan se kirvessektio, se oli hieno. Osuus. Sektio kuulostaa vähän huonolta sananvalinnalta, mutta... Jee. Yeah. Aika siisti. Käy vähän kimmottamassakin. No. Ehkä mä pitää wall jumpi myöhemmin. Nyt vaan liuuta. Keep sliding and nobody gets hurt. Avainta pitää käydä hakemaan. Okay. Tää voi puhua. You're disguising paper thing, but it'll fool most of them. Not like it matters, you're stuck here like the rest of us now. No getting past strong eyes. Vahvat silmät. You have your mother's eyes. Nope. Kuin mä nyt pääsi. Tiukkaa puuhaa. Onko sitä mitään muuta? Mä pitää mun heittää toi avain ton. No, näytti paperilta hyvältä idealta. Pitää kun heittää se tästä. Se kävi siellä lukossa. Kävä kyllä siitä avainta saa.
Tässä nyt joku... Joku juttu on. Ai niin, mun olisi pitänyt varmaan hypätä tonne... Tänne päin. Täällä oli platform. Portti auki. Ja sitten. Tää. Oi vitsi. Okei. Okay. Jee. Kombatti on ainakin kivaa. Hauska kombattisysteemi. Ihan tykästynyt tähän liukumiseen. Kertoo, että on vähän pelattu Megaman pelejä, kun siinä liukuminen on juttu. Jee. Yeah. Mennään sitten vaan tänne. Tower holding the essence of the princess, never to be seen again. But with the three powers of the sun, one can find their own path. Oma tie, jota kulkea. Näyttää houkuttelevalta. Musta tuntuu, että mä oon ollut tuolla. Castle Sansa. Tai Salsa. Wow, nyt on erikoista mynjää. Kivan pikselinen. These crystals are pretty nice, right? They make me feel safe. I think I'm gonna lick it. I bet it's full of minerals. No ei tarvitse ihan kiviä nuoleskella, että niitä mineraaleja saa. Kyllä niitä saa ihan päivittäisestä aineista. Tää suuhus tunnet. Right? Tämmösiä siivellisiä kananmunia. Miksi mä tapan niitä? No nekin vihollisia. Kaikkilaisia otuksia sitä maailmaa on täynnä. Au. Indignation. Higher power gives you an increased combat capabilities. Upon reaching power level 2, the range of your attacks is extended.
At level 3 your damage is increased. This reset upon spending it on a heal. Well, bone edge. Pikseli myös se tuntuu vähän jännältä silmille. Mut mikä ihme... Tässä soittelet torveas. Herranne aika. Iso etusormi. Tulee mieleen Reiman ykkösen silmät, jotka ampuu salamia. Sieltä oikein kunnon Zeuksen sormi tulee ja zäppäilee menemään. Zap. Oh no! Ehkä ei yritetä tuota stunttia enää kotona. Kaverilla voi yrittää. Ahas. Täytyy kuumat lähteet. Wow. Totta kai hilluut on toisella puolella planeettaa. Hakkaamaan siis munia. Trumpetisoittajia. Totta on väärässä orkesterissa. Mä en huomannut, että siinä oli tota substanssia. Toi vähän jekuutti toi. Olis pitänyt huomata tosta. En mä nähnyt siinä mitään, niin mä kuvittelin, että siihen voi vaan hyppää, mutta... Iivatti. Ah, okei, okay, toi leveli sit laskee, jos mä hiilaan, okei. Okay. Tähän se meinas. Et mun parhaimmat combat-kyvyt on sit silloin, jos mä en hiilaa ollenkaan. Ihan reilu, että maksan kyvyistäni, jos hiilaan. Ottaen huomioon, kun jos mulla annetaan mahdollisuudet hiilata, niin mä abusean sitä faktaa tosi paljon. There will be... Taking advantage of that. Keep sliding. Oho. Mario Kakkosen maski. Kolmiulotteisena. Unbelievable. Ei, nyt tulee taas joku... Ei, Zeuksen säppisormia. Ei, saakeli, miksi se noin teki? Piti voittaa. Ei! Hankalaa. Mikäs se olisi Nintendo 64 henkinen peli, jossa ei vähän polygonit klitsaile? Joo, nyt mulla ei oo kykyjä. Now I'm weak. Okay. Ei ihan yle, eikö ylettypäs, uhuh.
mullekin. Ja vahingoittaako toi vihollista, jos mä heitän sen suoraan sitä päin mulle. Aina voi toivoa. No ei ainakaan tuota hyppyä. Olisi kannattanut toivoa. Oi kamala. Ei riitä. Ei riitä kyvyt. Ei ollut voimaa. Mä vannon, että mä tonne pääsis kyllä. Ei kamala. Sitten ei riitä hiilaukseen voimat. Hauskaa. Jossakin on semmonen niin pieni kolo, että siinä vois kyllä hypätä mun. Millainen mielikuva sun on Hadeksesta? Pelistä vai itse Hades Jumalasta? Vai puhutaanko nyt vielä kolmannesta Hadeksesta, joka on Record of Ragnarokissa? Jumalasta. Se on just sellainen, mikä se on Herkuleksessa. Cunning äijä. Kuolin kokonaan sitten. Onneksi pääsin Salsalinnaan takaisin. So many of have been trapped in the dungeon and for what? We've done nothing wrong. Absolutely nothing. Ei ole kyllä sellainen, missä valossa Dissi sen esittää. No ei varmaan. Voihan ehkä äkkipikainen olla. Tai sitten vähintäänkin semmonen Hades on, mitä se on. Record of Ragnarokissa. To keep the memories from fading. Jaa. Siksi on täällä. Memento. Use D-pad up to move the map. Press lock on, move the camera while active. Rooms will be revealed to you as you enter them, allowing you to more easily chart a course through an area. Okei. Hades posilioit seusun veljeksi. Tämä on oppinut viimeistään Record of Ragnarokista.
kristallit pitää luoda puhtaiksi. Ja wall jump olisi kyllä niin kiva nyt omistaa tässä vaiheessa peliä, mutta pakko se on tyytyä vähempään. Jos ei oo. Tämähän saatiin. Tarvitsi on paljon uskottavampi haadeksi, eikä haadessa ole paha vahallitse alamaailmaa, ja sillä on moni alamaisi, jotka hallitsee omia alueitaan, kuten Mopfiuksen alue on unimaailma. Damn. Jotenkin tommonen alamaailman niin kun herruus antaa heti kuvaa siitä, että se on paha äijä. Ja sillä on pahat mielissä, kun niin Morpheus. Morpheus kuulosti ihan paremmin, mitä mistään Mopfiuksesta kuuluu. Apua! Ah, tässä on tämmönen hyppy. Oisko tolla päässy? Mitä luulette? Oisko tällä takaperin sommersaltilla saanut kenties otteen siitä yhdestä? Ois mä tajunnut tehdä! Mä en nyt tiedä, että tällä oli kyky tehdä semmosia. Wow. Ja siisti. Siinä on nyt se minun meidikostuumi. Sandman sarjassa Morpheus on itse nukkumatti. Jää. Spoilers. Tämä tiedä, antaako jo heti selvää sarjan kuvauksessa, mutta... Olin lähellä. Ei sulla lähimaillakaan. Wow. The princess used to love having afternoon tea here. But the handmaiden has run out of her special ingredient. I guess the princess doesn't really want anybody else tea. Niin, merkistä on vaikea päästä pois. Niistä merkeistä mistä tykkää. Apua? Oi vitsi. Ohohoho! Spoilerista puheella, niin mulle, että YouTube suosittelee One Piece-videoita, ne aina sisältää spoilereita tulevasta. Yeah. Mä oon spoilantunut One Piecesta niin pahasti, niin en mä nyt tiedä, menetäänkö me nyt yhtään mitään. Aikamoista. Sandman on yhdysvaltainen fantasiadraman televisio-osa, joka perustuu Neil Gaimanin kirjoittamaan DC Comicsin ulkaisemman vuosien 1989 ja 1996 sarjakuvaan. Televisiosarjan on kehittäneet Gaiman, David S. Goyer ja Alan Heinberg Netflix-suoratoista palveluja, ja ovat tuottaneet DC Entertainment Warner Bros. Television. Sarjakuvan tavoin The Sandman kertoo tarinan Dreamista, Morpheuksesta eli Sandmanista. Hiekkamies. Itse olen menossa tällä hetkellä 523 jaksossa. Mitäs arkkia toi mahtaa olla? Toi 523.
Onko se vielä ennen timeskippia? Kyse varmaan on. On se pakko olla. Eikö se timeskippi tulla sen 600 jaksossa? Viimeistään. Ei timeskipin jälkeen. Okei. Okay. Tuo vähän huono hetki oli tiirailla persiitä läheltä. En tiedä mitä ajatella tosta. Mä kuolen. Mä soitin jo kirkon kello itselle, että mä en nyt kuole. Voi mokoma. Tää vaikuttaa kyllä tosi kivalta peliltä. Nää graffat on tää nostalgisia vipoja. Vipes nostalgika. Tässä on kuullut vuosi yksi ainut kappale. Fishman Island saaga menossa siis. No niin, kalaa ukkeleiden arkki. Ei oo tosi. Itse olen nyt One Piece jakson 783. No ei se oo, maali on kohta lähellä, plussi sama. Niin siinä on kuin 300 jaksoa kiinni, jotta pistä sit on One Piece kiinni. One Piece is real. Oi. Mä voin reflektaa ne takas. Mut noit Zeuksen käden sähköpalloja en kyllä takas lyö. Tuntia elämästäni käyttänyt One Piecen katsomisen. Se on ihan hyvin käytetty aika. Mun mielestä. Episodit 523, 541, 543, 57 on syöttu Mangasta chattereihin 603 ja 653. Aika monta jaksoa kuitenkin sit niinku pyöräytetty noista chakuista. Noin silmät on muut. Tähän tuo pitää käydä tuo katsomassa tuolta, mitä sieltä löytyy. Tuo selkeästi joku sisään käynyt. Joku kolopista pääsee katsomaan. On se paremmin käytetty aika kuin Sword Art Online. Aikamoista.
kaikki shit on suoraan tolle, suoraan tollaan, niin oli hetki, että mikä ihmeen Fishman Saki. Niin, se olisi aika mielenkiintoista. Tervetuloa takaisin, Saki. Saki saunomasta. Toivottavasti oikein mukavan löylyn. Oi satana! Kävin itsekin dippaamassa tuohon substanssiin, vaikka ei ollut oikein vörtti-idea. Sekin tuli aikana katsottu alusta loppuun. Mä oon kattonut Saosta vaan Gun Gale Online ekan puolisko ekan tuotantokauden. Enkä oikein ole innostunut sen tämän päivän menosta, joten... Aika rajua. No, nyt ollaan kuljettu vähän ympyröitä. Holy shit. Tota varten se siis oli. No. Mua herittää yksi asia tämän pelin hahmodisessa, miksi sillä ei ole housuja. Se on aliarvostettu. Housut on, anteeksi, ei aliarvostettu, kuin yliarvostettu. Totta kai tää saa mennä tikitreidät esillä juoksentelemassa ilman housuja. Ole sentään kiitollinen, että sillä on sentään paita päällä. Eikä akuankalakaan housuja. Mietipä sitä. Think about that. For instance. Akuankkalogiikka, jep. Mä menehdyn. Tavoitella tässä ne taivaat. Tuli tosta akuankasta mieleen se video, kun Hitler kuulee akuankasta tähän. Mä sitten on mitään iltapalaa varten, niin poikkean tässä vielä kaupassa ja palaa sitten ruudun äärettäväksi. Niin käy hakemassa ehdottomasti toi syöminkin. Tässä vielä pari tuntia kuitenkin vielä ollaan. Yksi peli vielä jäljellä, niin tuota. Kyllä täällä vielä ollaan. Pseudorekaaliankin jälki. Tässä jos taas semmonen kupla saada, niin voitais päästä tästä heittämällä ylittä, mutta... No ihan taida skilleily tuolla, kuulkaa. Mitä ihmet mä tein? Oi. Tää nyt oli taas älyjättiläisen arska taas asialla. Siinä on se mun meidimekko. Oh no. Mä yritin vaan rikkoa lautaset. Sitten tulee damake.
portin takana odottaa pelkkä pahuus. Pahuus ja pahuus. Herranen aika, se oli torvi. Sotatorvet. Täällä on joku pupu. Wow. Teillä on yks kuin viisasta ottaa toi checkpoint, mut... Eipä se mitään. Ei näissä riehoissa pelejä pelota läpi paitsi Mikki-hiiri. Haha, moi pojat! Mikki-hiiri on ainut, joka on mennyt läpi. Tuskin muita edes vedetään läpi asti, niin... Pam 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 pam. Muistakaa ihmiset nesteyttää. Minullekin taas jano pääsi yllättämään. Nyt me saamme vettä. Kiitos kun nesteytit Nestori kaiken. Nyt tulee tiukkaa osuva. Huhhuh. Jee. Yeah. Tähän se meidän matka sitten tyssäs. Ei oo totta. Ei oo totta. Tässäkö tää oli? Mä haluun mun walljumpin. Ei muuten päästä eteenpäin elämässä. Tuolla on joku jännä portaali. Olipas hieno. Ja tänne. Tähän toki. Sansakiippi. Täälläkö pidetään salso? C-Y-U-I-Y-C. You see, I didn't quite get that. Could you please repeat? I'm kind of a slow-minded fool, so you need to speak up. Wow. Oh goddamn.
Wow, kasveja. Nää on päheen näköisiä. Olispa tämmösiä kasveja. Mun tulee väkisin mieleen noin, mitä nää oli. Värinokkoset tulee noista mieleen. Sellaisia omistaneena, niin tuota... Hienot muistut mieleen. Me toivotte, että tämä seuraava oli nyt kammottavan hiljaisella kuullut teille sinne, kun toi äänentoistolaitepalkki on taas vähän tuolla pohjalukemissa. Melkein pohjalukemissa. Ei päästä yli. Ei riitä voimat siihen. Ja täältä löytyy vihdoinkin vastauksia. Askarutta oli kysymyksiä. Sitten mä mokoma hyppäsin semmoisella korkealla, mihin mä en pääse tuonne. Oi voi voi. Oi voi voi voi. Voi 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 voi. Oi. Jestas, älä hyppää sinne. Se on pahaa staffia. Tää on ihan niinku joku ois leikkinyt semmosella Sony Vegasin työkalua, millä muutetaan noita tämmöstä usvaa. Karvivaa. Tunnustan leikkineeni kyllä. Varhaisessa vaiheessa, kun opettelin käyttää Sony Vegasia. Älä sinne mene. En tiedä, onko kauhean vörttiä tehdä näin, mutta eipä nyt kuitenkin. Ei tässä ole taas pitää järkeä tässä mun touhussa. Mettiin kiertoreittiä. Kai tuokin nyt täytyy katsastaa, kun... Mä siis tuli. Selvä. Niin, tuli vähän liian ahne ajatus mennä tuolta. Okay. Ei mennä sinne. Mennään tänne. Perjele. Okei, mennään sitten toi no damage. Tossa ei muu autaa. Ai kun se on siellä, voi helvatta. Okei. Okay. Ei mitään hätää. Tilanne hallinnassa. Edelleen. Kameramies, voitko auttaa vähän? Tää on aika mahdoton tehtävä ilman sinua. Kiipeä sitä tankoa niinku se olisi viimeinen tanko, mitä kiipeät. Yes. Sitten mennään... TIT! Ei.
Mä sai koko ajan taistella hengestä. Ja aina siinä käy näin. Joka kerta. Every damn time. Fiksuu noit nyt tapattaa, koska... Turripeli, haha. Aikolios Fortuna, tervetuloa streamiin. Turripeli, kyllä. Kyllä mun täytyy joskus teille antaa turripeli. Nyt on... hyvän näköinen turri tarjolla kerrankin. Kerrankin mä annan teille jotain, mitä te ette oot pyytänyt. Ei saattana! Ei saa pudota sinne. Se on paha tavara. Bad stuff. Jätäkös aiko oli, jos mikä on pseudorekaalia. Kyllä se on mitään vikaa. Ei ookaan. Se on ihan ok tykät. Ja on ihan ok olla tuli. Joo, pelan läpi. Tykkäsitkö? Tää kyllä vaikuttaa tosi kivaat pelit. Ja kun mä nähnyt tästä gameplaytä, niin pakkohan tää itekin hankkia kokea. Ja... mikäs sen parempaa kuin riehässä kokea? Aiska pelaamassa Euro Truck Simulatoria. En omista Euro Truck Simulatoria, ellei joku lahjoita mulle Euro Truck Simulatoria. Ainoa simulaattori, mikä omistaa on Cookie Simulatori. Sitä tehtiin makkarasoppaa. Meni top 100 lempipelille. Let's go! Top 100 listalle. Ja se on aika confirmed. En varmaan pääse tonne. Joo. Pakko oli kokeilla. Melkein. En tiedä voiko sanoa edes melkein. Toi näyttänyt, että olisi ollut lähellä. Mä oon nyt tuon hirveä... Rion! Yritys on kova, mutta ei pääse. Ei voinut slaidista hyppää. Sehän oli juttuja. Sitten... totta kai. Tyhjä huone. Ja tää oli tää pikkukaveri. They took away all my furniture! He vei kaikki hyllyt ja sohvat ja kaikki. Ei ole mitään jäljellä. Nyt sitten löytyy joku
Hidden Tech. Dash cancel. Joku slide cancel, ei dash cancel. Mahtaako tässä pelissä oppia tuota wall jumpia? Aika rajua. Low profile se toi hitti. Mihin mun ase hävis? Where's my weapon? Ase! Meni seinän sisään. Ei oo tosikaan. There's just no way! Nyt oli kyllä pelimomentti, hei. Mun ase! Ase! Tapaan nyt sitten. Peli oli epärillu. Vei multa aseen seinän sisään. Kai mahdottomuuskin on mahdotonta. Tai mahdollista. Jommin kummin päin. Mut silti ihan älytöntä. Jos tällä kertaa ei menettä sitä asetta. Seinän sisällä. Olis vähän reilumpi ottanut. Mitä minun olisi sitten pitänyt tehdä, kun ei mulla näköjään potkuvoimaakaan ole. Se on vaan harmillista, että tämmöiset päähenkilöt on vaan niin riippuvaisia aseistaan. Kun omia jalkoja ja käpäliä ei voi käyttää. Jotakin saukua tuolta seinästä jotain. Wow. No niin. Minusta taas käydä vanhan aikaisesti. Au. Minnekään miekalle haluu hävitä. Pelottavia ritareita. Ritareista puheella en oo syönyt köyhiä ritareita pitkään aikaa. Milloin kohan mahtoi olla viimeisen kerta, kun söi köyhiä ritareita? Kyllä se ainakin pari vuotta on. Ranskan leipä kostutetaan maitoon ja pannulle ja sitten hilloa ja kermaa. Hyvää tavaraa.
Sunsetter. Press L key while in the air to plunge downwards, which can then chain into a high jump. Use this to break through fragile floors or simply stop yourself in the air. Jump right after the plunge will result in a high jump. Okay. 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 Aika siisti. Saa tommosen pienen ilmaväestöliikkeen, mutta... Nyt löytyy se meidän tuplahyppy sitten. Jee. Yeah. Okei. Okay. Jee. Yeah. Tulee vähän erikoinen mekaniikka kuitenkin. Nyt täältä katsomaan, kun ovi himottaa. Joku reitti tonnekin. Tuolla on toi. Se vähän niinku himottais. Ei oo air dashia. Wow. Tästä mä oon. Ei saatu siitä selvää. Okei, siihen ei varmaan pysty tarttumaan vielä. Okei, siihen tää voi huitasta. Kyllä ei voi nyt tehdä mitään tietääks. Tai joku tietää, mutta se on spoileri. Somebody knows, but that's a spoiler. Yksi näistä on kuitenkin sus. Sus amokus. Joo. Nyt
on toi Mokoman ovi. Tulisit kuitenkin tänne. Selvä pyypelto. Tää selvä. Epäilyttävän näköistä. Tuolla on kolo, mihin pääsis, mutta... Se johtaa kuolemaan. Rematchia sä et saa. Siihen vedetään raja. Tää voi jatkaa siis loputtomiin. Tätä Blanchonin attackia. Roopeankan kepillä hyppis. To be a new armor display in the library I wanted to see. But with the state of the castle, I can't find the entrance anywhere. I miss that comfy hay. Se sitä heinää oli siellä yhdessä kohtaa. Siellä varmasti sinullekin riittää. Vähän toki avoimen. Kaksikin itse asiassa, okei. Okay. Yksäijä. Oi ei, kirjahylly päälle ei pääse. Tulee mieleen Karvinen kakkonen, kun... Anteeksi, mitä tapahtuu? Hei, toi oli... Exploitettavissa! Herranen aika. Oi, oi, oi! Nyt kyllä löydettiin tekkiä. En nyt todella oliko mitenkään vakuuttavaa, mutta niinku, damn. Jotain tein, että pääsin tonne. Blanchonin attack ollut sentään voimakas. Nyt ainakin tässä huoneessa pääsee nyt vähän lesoamaan, kun... Tää.
Koitin olla siisti. En ollutkaan! Jatketaan oikeesti. Tää se ase nyt lähtee kuin käsistä. Ei sitten. Kyllä se meidi on pahin tappelija. Anime pitäisi opettaa. Anime on hyvä opettaja. Opettaa, että meideille ei vittu. Maidit ja nunnat, jää. Niillä ei vittu. Tää on se kiippi. Mennään nyt pois. Palataan tänne Sansalinnaan. Tää oli hauskempaa. Okei. Tästä sama taas. Ei ihan pystytty samaan nyt. Ei si. Bludgeoning attacki ainakaan. Apua. Sinne nyt ei ainakaan olisi kannattanut syöksyä. Ei olisi kannattanut, mutta teimme kuitenkin. Se tänne. Onni turilais, että ei ollut hörtti. Ei kun olipas siellä. Totta kai siellä on katossa sitten keppejä. Herran jumala, oli hullu somersaltti. Mitä Mario movementia harrastetaan? Ei oo tosikaan. Oi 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 oi. Oh. Käy. Seudarikaljassa nyt kuitenkin päästy tekemään sen tai jotain, niin on sen tai jotain positiivista, jos me vaan juostaan täällä ympyrää. Et kattonut yhtä, että se oli rikottava seinä. On nyt vähän huopuolo. Parempi se nyt, kun ei miltaikaan.
En mä tiedä, mitä mä teen, että mä saan se hullu hyppy tehtyä sinne. Listless Library. No siis kirjastossa on ikinä paljon. Nää on nää kunnan kirjastot tämmösiä. Huikamalla. Anteeksi. Ihan kivat musat tässä pelissä on kyllä silleen. Kauheeta. Hyvästä musiikista täytyy aina yskästä. Jestas. Jaks. Tämmönen ovi tällä kertaa. Mites herra Jakseli? Routa, tervetuloa striimiin. Mitäpä tässä? Löin tänään 300 seuraajaa omalle Twitch-käyttäjälle ja nyt pelaan pseudoregaaliaa. Tälleen on nyt testannut tänään, tai tänään olisi tarkoitus testailla vähän 3 peliä ja katsoa, että onko niistä striimi läpipelyksi ollenkaan, niin ollaan Blue Fireia testattu ja nyt testataan pseudoregaaliaa vielä. Muutama hassu minuutti ja sitten me vaihdan viimeiseen peliin. Mitäs Routa itte? Kuinkas jakselet? Ootko painanut pitkää päivää? Ootko hivistellyt audiojuttuja viime aikoina? Tuolla oli joku. You read a book on a mystic musical theory. The Ramblings of a Madman. Hulluja joridoita. Suomalainen striimaa noin 300 seuraa ja katso karmeat kuvat. Enkä mä nyt lyönyt niitä. En mä teit löys. Sehän on mukavaa. Itse olen pitkästä aikaa päässyt taas kajarilla kuuntelemaan. Että kun on mukavaa. Ai että. Vaikka kuulokkeet on kivoja, niin kyllä toi kajarikuuntelu on se oma juttu. Kajarit. Kyllä niissäkin oma viehätysvoimasta, sen minäkin myönnän. Kajareilla hits different. Hui. Onkos Roudalle tuttu pseudoregaalia? Ei, tuolla olisi kivan näköinen kristalli. Houkutus kasvaa suureksi. Pääsisikö? Tää on tämmönen time triali. Hömpötys, okei. Okay. Täältä on sitten erottu takaisin majava. Ei mahdottoman tuttu. Miettinyt pitkään harkintaa, kun on ollut hyvää pelin liikkumisen fiiliksestä. Tää pyörii aivan loistavasti. Liikkuminen on tosi mukavaa. Tämmönen retrohenkinen designi myöskin. Suurta positiivista plussa. Miksi mä chokeen nyt niin pahasti? Saat pelata pelejä. Pelaan kuitenkin. Ei se oo se peli enää, se on nyt se ihminenkin joskus. Mä tos voitu skippaa täältä. No tavoiteaika meni jo rikki, että ei päästy tavoitteeseen. Mälsää. Mä kerätään nyt kaikki kuitenkin. Tälle tielle ollaan lähetty. Minuutti tänne, jep. Ja se nyt on niin nuukaa. Miksi mä taas teen tolleen?
täytyy ensin tehdä toi. No. Estas. Ei mukaan ottanut. Mitä? I call Hawks. En mä nyt vaan saa sitä. Eikö sitä sit lähempää mennä koittamaan? Se on pakko. Slidesta ei pysty suoraan hyppäämään. Eikä siitä saa vauhtia, niin tota... Se on pieni miinus, että ei voi slidesta suoraan hypätä. Tai sit pystyy, mut mä en osaa. Mun ainakin siis toi animaatio vaan jää tohon, että se slaidaa siinä. No. Teosto rikkoo ton aikarajoituksen. Tai ton tavoitteen. No, en nyt enää ylläkään sit. Mikä se on? Se hyvä merkki, että voisi mennä eteenpäin. Tässä on muutama minuutti enää. Pseudorikaalia ajattelin pelata ja sitten nopea paussi taas ja sitten viimeisen pariin. Se onkin itse asiassa semmoista franchisesta, minkä kaikki tuntee vähintään. Kaikki vähintään tuntee. Sun grieves. Press A button while in the air. After a short delay, do an air kick. Hitting walls and objects it will cause you to jump away. Can be done up to 3 times until reset. Try kicking early to maximize distance. Okay. Okay. Voin tehdä wall jumpin, mutta siellä tarvitaan 3 hyppyä. Katsotaas. Itchi. Niin, sat! Okei. Okay. 1, 2, 3. Mario Peach. Itse asiassa se ei ole se Peach-peli. Valitan. Eikö tää jonkinnäköistä World Jump-tekkiä kyllä pakko harrastaa, että oppii tavoille. Okei. Okay. Huhhuh. Oliko se lähellä? Ei. Ei ollut. Valitettavasti. Ei ole Mario-peli. Eikä liity Peachiin, mutta... Muuten on ihan tuttu. Olen tämän franchisen pelejä pelannut aika montaa itse asiassa. Se on... Tavallaan se on lähempänä kuin arvaattekaan. It is probably close, very close. Mut tota, joo. Mega Man, hän on oikealla jäljellä. Tota noin, niin mä jätän pseudorekalian tähän. Tää oli erittäin hauska. Toi wall jumpi nyt täytyy oppia, sen on 3 hyppyä vaan, mutta... Digimon. Ei ole Digimon. Ei ole valitettavasti Digimon. Digimonin aika oli jo. Katsotaan, jos Digimon tulee jonain päivänä. Maybe. En voi luvata mitään. Au, selkä. Mutta... Tää näyttää oikein upealta. Ei niin kuin nythän sai bootsit. Kattokaa. Eikö se ole nyt vähän parempi, kun sanotte, että ei ole housuja, mutta nyt on bootsit jalassa. Let's go. Vähän upgradeja. Joten mä vähän rupeen säätämään taas ja pidän pikku breikin, niin mennään pelaamaan sit viimeistä peliä. Joudun vaihtamaan konsolille nimittäin. Nyt ollaan PC:llä pistetty menemään, niin konsole gaming for the finish.
Jotenka, mä pistän teidät kuuntelemaan vähän musiikkia, joten nähdään kohta. Kiitokset pseudoregaaliasta.